suuri mielenkiinnon kohde. Ja totta kai tässä nyt vielä hetken aikaa odotellaan, että naisten kärki pääsee tähän kovan nousun alkuun. Toki siellä on vielä aika monella miehelläkin on matkaa ennen kuin pääsee tätä nousua aloittamaan. Ja jos miettii just tämmöistäkin maastonkohtaa, missä oikeasti pitoisuuksella pystyt todella rytmikkäästi hiihtämään liukuvaa perinteistä vuorohiihtoa, niin tässä niitä eroja tulee tosi paljon. Ja edelleen on sanottava, että Nyengetin meno on kyllä todella litkien olosta. Itse jäisin tässä kohtaa, käännyisin ympäri, katselisin maisemaa. No, mäkin vielä jatkuu, niin sitten sekin mahdollisuus tulee, mutta se, että tosiaan tässä ei vielä ole paljon noustu. Ja sitten lasketaan kuitenkin tuonne ihan rantaan, niin kertoo siitä vielä, että se loppulasku tulee olemaan aika vauhdikas ja hurja. Niin, ja noiden happojen jälkeen saa olla aika tarkkana myös siellä sitten laskujen kanssa. Että... Ja siinä ehkä varsinkin vielä, kun on pidot pohjissa, niin vielä tarkempi, ettei nappaa kiinni. Eilen nähtiin se Andrew Musgravin sukset tökkääminen suorassa laskussa ja ihan suoraan naamalle. Että... Tarkkana pitää olla loppuun asti. Kyllä. Naisten kilpailussa kärki edelleen Astrid Öreslind, Emily Blethen, Ida Dahl, kaikki aivan yhdessä nipussa ja Magnus Medhos sitten. Tästä porukasta, no onhan siinä eroa nyt itse asiassa. Onko se? Kyllä, Öreslindin ohi on mennyt Magnus Medhos. Mutta eroa kärkeen on toki vielä reilu 2,5 minuuttia. Se on aika paljon. Se on toisaalta. Tähän nousuukin aikaan puhutaan kyllä melkoisen paljon. Kyllä, ja sitten tietysti suhteellisessa naisillahan menee tähän vielä pitempi aika kuin miehillä. Ja se tarkoittaa sitä, että on pitempi aika hiihtää eroon kiinni. 2,5 minuuttia tuntuu aika isolta erolta kolmikkoon nähden. Mutta toisaalta Medhos on hiihtänyt nyt pitkään sellaisella tasolla, että sitä eroa ei ole hirveästi tullut lisää. Pidetään ainakin jännitysmomentti vielä. Joo, tässä totta kai mitään ei ole jaettu ennen kuin kaikki on päässeet maaliin. Tässäkin tuli 0,5 minuuttia aika nopealla pätkällä eroa. Kohta tulee näitä kiemuroita vielä lisää ja nousu jatkuu vielä jonkun aikaa. Niin, kyllä huilu on tällä hetkellä jo 33 sekuntia Nyengettiä perässä. Karsten Juha, kun tällä hetkellä kolmantena jo 44 sekuntia. Ja miten me ollaan tultu 600 metriä ylämäkeä. Staxton Rieke tipahti. Oli vielä siinä. Joo. Ihan kasassa koko porukka, niin jo yli minuutin takana. Itse jotenkin toivoisin tänään kyllä Herman Paussille paikan 3 kärkeen. Hän on ollut tässä niin aktiivinen. Nuori mies tehnyt ihan valtavasti töitä ja siinä Nyengen vähän vilkuille olkansa yli, että kyllä sitä eroa mukavasti tulee. Mutta ei voi hellittää yhtään, että siinä on myöskin se, että sit jos sä annat niin kuin henkisesti vähän, että tämä homma alkaa ratkeen, voi olla, että se yllättävän nopea tulee sitten romahdus myöskin, että sellainen taisteluverihan tässä pitää jatkoa ihan loppuun asti. Ehdottomasti, ja kuitenkin 8,5 kilometriä maaliin matkaa vielä, että vaikka se on laskuosuutta, mutta sitten vielä viimeinen 5 kilometriä melkein, mutta silti töitä täytyy tehdä, mutta jos näin helpolta näyttää, niin... Vaikka näyttäisi edes tasaisella itsellä noin vuoden. Niin, kyllä tässä on aika hyviä pullatuulissa. On, kyllä on. Eikä haaste, ja nyt tulee vissiin huuel sinne vasta sen tötäreen päälle, mistä se kääntyy tänne vähän oikealle tuo latu. Tässähän Nyengen pääsee vähän samalla vilkuille, missä sinne kilpakumppanit tulevat, kyllä sitä eroa tulee ihan valtavasti. No, tässä pystyy näkemään just, että siellä vastaan tässä nousussa, Vuel ja itse on menossa täällä, no nousussa toki hänkin, mutta on toi aika mukava paikka hiihtää tällä hetkellä Nyengetillä. On varmasti. Kyllä jonkunlainen sadisti on se ratamestari kyllä ollut, joka tämänkin päivän reitin on niin kuin suunnitellut, että on laittanut tämmöiseen hirveän myrkyn tänne loppuun. Nousumaali voitto tulee tietysti tässä Martin Nyengetillä. No hyvin sä Riikka kyllä tiesit, olit sitä mieltä, että Huel tuolta, kun nousu alkaa, niin on vahvalla. Itse olin jo liputtamassa ihan miestä tuonne kärkikolmikon ulkopuolelle. Näytti jossain kohtaa seuraa vaikealta tuolla vähän helpommilla osuuksilla, mutta... Huel on tehty näitä mäkin. No on selkeästi, niin kuin sanoit, niin aikaisemmat reitistöt oli liian helppoja. Pitää päästä vähän niin
työvaiheessa, että katsot nyt aamun riikeä ja kuinka kauaksi on jääneet todella lyhyessä ajassa? No on tää hirveitä raastoa, ei voi muuta sanoa. Tämä on jotain mahtavan näköistä, siitä ei pääse yhtään mihinkään. On, on. Tässä silmälle päin. Olen ajattelepa sitä, että Kierdalen on Nyöngenkistä 3 minuutin päässä. Äsken onkin samassa porukassa. Ja siellä ei nyt näe kyllä kauaa, kun sieltä... Alkaa 1.5 minuutin päästä pääsi Kierdalenista. Hänet kuitataan tuossa kyllä ihan varmasti. Oliko maskeja muuten? Hän oli siinä Abdalin kanssa. Luulis, että... Ei, ei hänelle ole tullut kyykkäys kyllä nyt. On jäänyt nyt siitä porukasta samoin kuin Max Novak. Eli Abdali tuntuu olevan nyt niin sanotusti syöttö päällä. Kyllä. Joo, ei se vaikka ole kuinka pitoa pohjassa ja vaikka mitä, mutta jos ei siinä vaiheessa ole enää voimaa hiihtää, niin ei sitten kyllä, ei auta. Eroja tulee ihan varmasti. Minä on lyhyenkin tili vähän mennä. Pakko varmaan kävellä vähän, että on tää niin järkeä. Onko siellä Ida-Daalilla pieni yritys päällä nyt? Naisten kilpailussa naiset eivät vielä tähän jyrkälle osuudelle ole lähteneet. Täällä Magnus Melos kilpailussa siis 4. Mielenkiintoista tietää, kuinka paljon hän on saanut väliaikatietoja tuolta matkan varrelta. GPS:n mukaan nyt pikkusen koko ajan tulee vähän lisää eroja. Jos se alkaa olla tuolla 3 minuutissa ero, niin sitten alkaa olla jo aika tiukka paikka. Kyllä. Tässä on kuitenkin aika kovia nousijoita keulilla. Tämä on nyt ehkä semmoinen mielenkiintoinen tämän pitkän nousun osalta, että miten Astrid Öresslind jaksaa. Sehän me tiedetään, että kyllähän tässä niin kuin Emily Fleeten ja Ida Dahl näitä vastaavan tyyppistä, mutta Öresslindillä ei kuitenkaan ihan sellaista kokemusta ole tämmöistä raastavista pitkistä tasatyötä. Kestääkö oikeasti loppuun asti? Mustertalenin maratonissa siellä siinä nousukisassa hiihti hyvin, mutta hän ei hiihtänyt silloin edellistä päivää ollenkaan. Joo, kuormaa ei ollut samalla. Hän tuli tuoreena siihen kisaan. Ja hänellä on kyllä omanlaisensa kuormitus tästä kaudesta takana. Ja... Niin, se ei pelkästään tätä ski-klassiksi. Ei. Kisaa ja muutakin kisaa ollut ohjelmassa. Maailmankappia ja... Ja tuossa on kuitenkin... No, Emil Fleeten on tuollainen tosi kevytrakenteinen. Oikein vähän tällainen niin kuin nousijan kropalla varustettu urheilija. Niin hän kyllä voi olla aika kova siinä mukana pysymään ja no, aika näyttää, mikä sitten on se todellinen tilanne siellä, mutta kyllähän Slidillä riittää sellaista voimaa hyvin ja hänen tekniikkansa on tosi hyvällä mallilla myös, mutta nyt kun porukka on tolleen kasassa, niin aika ehkä sellainen tasainen porukka. Laskuun kun lähdetään, niin siinähän meillä on jo suosikki olemassa. Joo, sehän tiedetään, miten siinä käy. Mutta se, minkälaisia eroja tässä on mahdollista tehdä, niin ei ole mitenkään itsestäänselvää pysyä porukassa. Nyöngentin ero huoliin tällä hetkellä 45 sekuntia. Kyllä se vaan tähän nousuun, toi pitoisuus on aika järkevä vaan. Ja itse asiassa musta on niin kuin erikoista, että noin moni lähtee tähän kuitenkin pelkällä tasattuina. Jos miettii, että ensimmäinen 35 kilsaa tullaan käytännössä aika lailla nousuvoittosta paanaa ja sitten on hetken aikaa vähän vauhdikkaampaa ja sitten tämä loppuhan nyt on tietysti, mikä on ihan järkyttävän kova nousu. Niin, siinä varmaan se, että se harjoittelu on niin keskittynyt tasatyöntö, että jaloilla ei ole niin paljon tehtävää ja ne ei ole niin tehokkaat. Voi olla myös, että yksinkertaisesti sieltä suksipakasta ei löydy hirveän niin, hyviä. Siitä me itse asiassa puhuttiin. Että... Vitosuksia, että siellä on hyvin läpihiottuja suksia ja sitten siellä on näitä erikoissuksia, vapaansuksia, että niitä löytyy. Mutta että kuitenkin tämä on eiliskisa ja tämä kisa oli oikeastaan ainoat, missä nyt miehissä on nähty kärjessä vitosuksia. Kyllä.
Ja tänään aika poikkeuksellisen vähän, eilenhän nyt kuitenkin käytännössä, no kärki kolme kuin kaikki pitoisuuksilla ja muutoinkin suurin osa naisissa, eihän siellä ollut kuin Hedeström ja kukas siinä nyt oli toinen? Järde Alnäs. Joo, Järde Alnäs, jotka tuli niin kuin tasapainolla näistä kärkinaisista. Mutta esimerkiksi Pirkke Painrennettiä ei ollut naisissa voitettu kertaakaan tasatyönnöllä ennen tätä vuotta, että on tässä niin kuin paljon... Joo, ja kehittyy tietysti. Se on selvä asia, että kun se harjoitteluvuosia tulee riittävästi ja voima on ominaisuudet ja muut kasvaa, niin totta kai kyllä se siihen suuntaan varmasti menee. Itse edelleen tykkään kyllä, että näissä hiidoissa joudutaan käyttää ihan perinteistä vuorohiihtoa. On, niin se tuo kyllä tällainen maasto, mikä nyt tänään on ollut eilen tuolla. Se tuo sellaista omanlaista väriä siihen kisan kulkuun, kun on erilaisia maaston kohtia, miten pystytään hyödyntämään niitä vahvuuksia, millä itse on lähtenyt liikenteeseen. Et ei ole ihan aina selvää se, että jos joku karkaa, että no, onko tämä nyt sitten oikeasti sellainen irtiotto ja karku, että se pitää, että on ollut kyllä mielenkiintoisia kisoja tämä ja eilispäivä. On. Sekin mahdollisuus vielä ilmassa leijuu, että molempien päivän kilpailujen voittaja on täsmälleen sama henkilö. Nyengit nyt joka tapauksessa on aika vahvasti tässä kyllä voittajaksi. Oikeastaan mikään paha haveri voisi enää häneltä voiton viedä, mutta Astrid Öresliin niin tietysti siellä nyt on Emily Fleettinen ja Ida Daalhetta vielä haastamassa varmasti ihan loppuun asti. Nyt olisi kyllä ihan hyvä saada tuosta naistenkin kilpailusta välillä vähän pientä pätkää, vaikkei siellä on hirveästi mitään suurempaa muutosta tuon kärjen osalta ole tapahtunut. Ihan yhdessä nipussa. Siellä kolmikko edelleen ainakin tuon tulospalvelun mukaan matkaa taittavat. Kentässä mukaan Rosi Brennan on Slindin sisarusta Siljaa perässä noin puolisen minuuttia. Ja Rosi Brennanhan on hiihtänyt pitosuksilla ja jotenkin tuntuu, että hänen tämä vuoristorata-kisa tänään on ollut sellainen, että kun on hiihdetty noita ylämäkiosuuksia, niin hän on ollut suhteessa vähän parempi niissä. Eli voisi olla, että hän voisi nousta vielä viidenneksi. Täällä näyttäisi tämä taas grafiikka sen, että Brennan olisi hoittanut just hetki sitten yhdessä Lindin. Vaan, se voi olla, että mulla ei ole täällä nyt vaan päivittynyt tämä ihan oikein, mutta... Joo, nyt päästiin samaan päivitykseen. Joo. Kyllä se on Silje Öresliinillä on kyllä tuskainen päivä. Jos nyt kuitenkin mietitään, että tämä kaikki karmeus on vielä edessä. Ai kauhean. On se kyllä aika tiukka päivä aivan tulossa. Ja tuosta vielä voi, jos nyt ajattelee, että siellä Hedenström on vajaa 2 minuuttia perässä ja tuollainen katkeaminen tulee. Kumpikin lähtee tasatyönnöllä nousuun, niin siellä voi vielä kyllä tulla Hedeström hyvin ohi. Tällä miehellä ei ole paljon enää. Ei. Huippu niin sanotusti näkyy jo silmissä ja kohta päästään sitten hyvinkin vauhdikkaasti laskettelemaan tuonne vuonoa kohti ja kohti maalia. Alkaa olla muuten jalat aika tökkönä myös Nyengetillä. Sehän tässä vielä, ettei mitään kramppoja tule tähän loppuun. Se on totta. No, tämä on raaka ja tämä on jyrkkä, niin siinä joutuu haukkomaan, vaikka on keula paikalla. Kuva aina vähän vääristää, mutta se, mikä se keskijyrkkyys on yli 11%, niin siellä on niitä jyrkempiä pätkiä. Tässä on yksi esimerkki niistä. Sen jälkeen vielä pitää jaksaa polkea. No, ei jää kyllä kaudesta niin sanotusti voimavaroja tällaisen viimeisen kisan, viimeisen loppunousun, kun rykäsee, niin tietää tehneensä kyllä. On tällainen tunturin vuori maisema, niin on vähän sellainen, että kun tämä on urheilijalle aika uusi kisa, niin se, että vieläkö siellä mutkan takana tulee vielä, näkyykö siellä vielä joku, ja tuntuu, että se mäki jatkuu ja jatkuu ja jatkuu. Siinä mielessä Altti Sermisiin verrattuna erilainen. Siinä kuitenkin mennään tämmöistä S-mutkaa koko ajan niin kuin ylöspäin. Ja tässä taas käytännössä sä et välttämättä aina ihan näe, mihin tämä tästä jatkuu ja mitä tuon mutkan takana koittaa. Siinähän sä jo lähteessä tiedät, että tässä mennään ylöspäin koko ajan.
Mutta edelleen on sanottava, että kyllä Martti Nyengetin tekeminen on varsin rennon ja letkeen näköistä, vaikka takana on jo valtava määrä kuormaa. 62 kilometriä käytännössä on mies hiihtänyt ja viimeiset 1,5 kilometriä pelkästään ylöspäin. Ei kuitenkaan juttua heitä moottorikelkalle. Ei ole nyt varsinaisesti mitään kerrottavaa. Ei. Voihan se olla, että huomenna lihakset vähän jäävät. Syntymäpäivä. 31-vuotis synttäreitä viettää siis tänään Martti Nyenget. Antaa itselle tässä ihan komea syntymäpäivän lahja. Hieno viikonloppu. Oh. Ja siellä se nousumaali häämöttää jo ton pienen viettävän vasemmalle menevän mutkan jälkeen. Ja sitten on suoraan ja nousumaali. Ja sen jälkeen ei muuta kuin nautiskellaan vauhdikkaasta laskusta. Magnus Kaaret. Siinä 64,3 kilometriä taitettu. Tässä vaiheessa voi olla nyt semmoinen aika mukava fiilis, että joo. Nyt helpottaa. Mä selvisin. Kyllä. Katso vähän taakseen ja etään ei näy, ei kuulu. Ero on siis yli minuutti 1:15. Onhan tää valtava. Ajattelin, että ei tässä nyt kauan ole, kun se oli 45 sekkaa. Nyt siihen on tullut 1,5 minuuttia lisää. Jos tää on kisan ohjelmassa ensi vuonna, niin saa nähdä, että kuinka moni lähtee tasatyönnölle, kuinka moni tekee niin kuin Martti Nyenget tällä kertaa, että ottaa ton ihan perinteisen pitoisuuksen käyttöönsä ja hyödyttää siitä saatavat edut. Esimerkiksi Ödegaardin eilisen päivän säväyttäjän on jäänyt tosi kauaksi. Hiihti eilen jo tasatyönnöllä hienosti, mutta ei tänään ole pystynyt sitten. Eikä sitten yllättäen kuitenkaan Maskrelka. No toki matka on pitkä hänellekin tänään. Tässä just vähän zoomailen tuota Maskrevia ja Kierdalen. Niin Maskrev on siis 9. tällä hetkellä. Tavoittaa kyllä Kierdalen ja tässä mäessä koko ajan, mutta voi olla, että mäkin loppuu kesken ennen kuin toi kaksin kamppailu. Tai ennen kuin ollaan mäen päällä. Taukdal on pyyhkässyt Kierdalenin ohi sieltä takaa jo. Kyllä. Ja hätyyttelee kohta Rike Staxton kaksikkoa myös, että Aukralhan eilen hiihti pidoilla. Niin hiihti, kyllä. Mutta tänään eikös ollut niin, että tasatyönnöllä on hiihti. Huot käynyt myöskin tuossa nousumaalilla 1.08, että vähän saanut sitten tässä tasatyöntöosuudella kirittyä eroa verrattuna Nyengetiin. Herman Paus kolmantena 1.50. Kyllä sitä tarvasti on tämän nousun aikana tullut Ersten Juhan. Ja kuten jo aikaisemmin sanoin, niin mä toivoisin, että Herman Paus ottaisi tänään kyllä paikan kolmen parhaan joukossa. On nuori mies tehnyt niin valtavasti tänään töitä ja vetänyt kärkijoukkoa monen pitkän pätkän tuolla. On kaukana. Todella. Ne kuitenkin lähti tähän kuusikkona. Kyllä. Tähän nousuun yhdessä. Riike. Staxton siellä työntävät sen, mikä pystyvät. No nyt tietysti tässä kohtaa jo vähän paremmin pääsee suksi luistamaan. Mutta niin kuin sanoit, ihan valtava ero kyllä tullut yhden mäen aikana. Naisten puolella, jos katsoo, niin jos skepsi pitää paikkaansa, niin 2,5 minuuttia on Smedos kärkeä perässä, että olisi saanut jopa
kiinni. Marju tsekkaa itse asiassa ihan aika lyhyellä ajalla. Ja naiset vielä vasta lähestyy tätä nousua. Niin. Ei tämä nyt ole. Ei tämä nyt aivan. Jos meillä nyt on yhtään niin kuin paukkuja hiihtää vuorohiihtoa noita vähänkin tiukempia pätkiä, niin ja jos käytännössä ihan mahdollista. On, ja jos sieltä joku hyytyminen tulee, niin tässä näkee, että 3,5 minuuttia mennyt sieltä mäen alta. Enemmän kuin kärkimiehellä. Niin, niin onhan tässä nyt katkeamisista, jos tulee, niin vielä vaikka mitä tehtävissä, mutta on vaikea ajatella, että reilu 1,5 kilsaa sitten samassa ryhmässä hiihtivät, ja nyt on melkein 4 minuuttia eroa. Mutta voi kyllä kuvitella, mikä fiilis on tuon nousumaalin ylityksen jälkeen, kun voit oikeasti työntää, kun työnnön jälkeen suksi vähän luistaakin. Kyllä. Tietää, että oikeastaan kisa on toki vielä siis sijoitukset ratkee, mutta siis tavallaan, jos tähän asti on päässyt, niin tietyllä tapaa kisa on jo niinku ratkennut. No kyllä. Aika lähelle Outdaal on päässyt siinä vilahtikuvissa. Hän on tullut jotain kisa toista puolikasta kyllä erittäin hyvin. Siellä tulee yksi potkusta. Maskereita taisi olla. Täytyy olla, niin, koska ei siellä muita ollut. Ei ollut. Siinä nyt sitten nousukilpailua Johan Hoelhan sen tietysti vie ja oli vienyt jo ennen tätä päivää. Emi Persson kakkonen tuona Asli Kierdalen kolmas. Mutta Nyvinget kuitenkin tämän päivän kilpailussa kuittaa tuon 30 pistettä Team Eekio Hyysille, jolle eilinen päivä oli erinomainen ja todella vahva panos eilisen päivän kilpailussa. Ei ollut Emil Perssonista haasteeksi tänään. Ei ollut. Enemmän tarjolla on vain semmoinen statistin rooli. Kyllä. Ja kertaviini toki. Kyllä, ja mestaruuden tulee ylivoimaisesti voittamaan tietysti tällä kiertueella. Mutta Austin Charts 65 pistettä, ja Kew Hughes 63. Naisten kilpailun ruutua ihan, koska heillä on tällä hetkellä se tilanne, että alkaa sitten se varsinainen nousu tänne mäen päälle. No siellä nyt kärki tulee siihen tien ylitykseen. Kovin kauan ei mene, kun heillä alkaa sitten tämä, ryhdytään niin kuin ikään kerran tänään töihin. Vaikka 3 tuntia hommia tehtykin, mutta sä vedät 3 tuntia ahtaalla ja sitten tiedät, että vedetään vajaa 2 kilsaa järkyttävää ylämäkeä, niin on varmaan hieno fiilis. No, mutta siitä he nauttivat, että tavallaan tätä tehdään. Kyllä, ja eilisistä haastatteluista. It's gonna be fun. Tulee olemaan tosi kivaa päästä hiihtämään tätä kisaa. Oikea asenne. Ja taitaa nyt olla Martin Nyvinget. Saapuu nyt sitten tänne lähelle maalialuetta jo. Jos ylämäki kesti pitkään, niin alamäki on ollut aika rivakka kyllä. Se on kyllä ollut joo. Se on suurin piirtein samanlainen alamäki ollut kuin mikä tuo ylämäki oli. Niin joo, siinä ei kauan nokka tuhise. Vakuuttava esitys kyllä Martin Nyvingetiltä tämänkin päivän kisassa. On. Siinä pystyy jo vähän tuulettelemaan. Vähän kurkkiolan yli ja kättä nyrkkiä taivasta kohti. Vakuuttava esitys. Metriä vielä matkaa maaliin, mutta en tiedä miten paljon hän on saanut tuolta väliaikapisteitä tuosta ihan lopusta. Mutta onhan hän toki nähnyt tuolla nousussa taaksepäin, että ei sieltä nyt ketään oikein tulossa. Tähän ei kerkeä enää kukaan. Ei. Nythän ei tietysti Nyvingetin tarvitse tässä enää viimeisen kilometrin aikana tehdä niin kuin yhtään mitään. No ei. Vaan pitää sukset liikkeessä, että pääsee maaliviivan yli. Varmistelee tietysti silti vähän väliä, kattelee vähän taakse, ettei mitään yläriä tapahdu.
Niin. Hienosti tullut vielä katsoja tänne paikan päälle. Mutta kyllä on komea ilmakeuta. On. Ihan mielettömän hieno. Viisisataa metriä Martin Nyynget oli tuon Restart lopetin ykkönen eilispäivänä. Haastattelussa kilpailun jälkeen sanoi, että tuskin huomenna tulee olemaan kovin vahvoilla tässä kilpailussa, mutta mitä vielä, aivan ylivoimainen loppujen lopuksi. Samalla lailla hymyssä sui tämänkin päivän maaliviiva yli kuin eilen. Pelastusrengas. Joo. Nyt ollaan niin lähellä rantaa, että jos ei suksia jaksa pysäyttää, niin tuolla... Vähän erilainen seppele kuin mihin yleensä on näissä kisoissa totuttu. Niin, että laiva onkin siinä ihan vieressä. Kyllä. Eli ihan tähän vuonon rantaan maali tuli. Aivan laiturilla. Aikamoinen. 3.09. Kun tiedetään, mikä taso hiihtäjä on, niin on ollut kyllä raskas reitti. 2 päivää, 2500 nousumetriä ja yli 100 kilometriä kilpahiihtoon. Vähän yli 5 tuntia painettu tosissaan. Johan Höll on sitten päivän kisan kakkonen Team Radkin Chargesista. Erinomainen kisa hänelle, vaikka tosiaan itse oli sitä mieltä, että on vähän jo vaikeuksissa, mutta kyllä nousumies on nousumies. Kyllä, pääs omaan maaston kohtaan. Sitten taistellaan kolmospaikalta, se Karsten Juhau ja Herman Paus. Kyllä. Ja Herman Paus näyttäisi olevan kyllä tosi vahva tässä lopussa. Ja sehän me tässä suodaan kyllä, tämä nuori mies, vasta 22-vuotias, on tehnyt tämän päivän aikana kyllä valtavasti töitä muille. On vetänyt tuota kärkijoukkoa. Eikä siinä oikeastaan nyt sitten Karsten Juha haluaisi lähteä haastamaan, huomaa sen, että Herman Paus on kovassa tikissä. Taitaa olla hänelle muuten ura ensimmäinen paikka podiumilla. En nyt ainakaan ihan heti muistaa, että olisi ollut. Ei tainnut olla kyllä yhtään podiumisijoitusta ainakaan tällä kaudella. Ja ikä tosiaan vasta 22 vuotta. Komea, komea päivä hänelle kyllä. Ne oli aktiivinen koko matkan, teki paljon töitä, ei ollut mikään statisti. Tässä sitten naisten kärki Ida Dahl, Astrid Ödeslind ja sitten siinä Emily Fletten, kaikki vielä ihan yhdessä nipussa, mutta matkaa toki vielä huipullakin on melkoisesti ja TV5:llä tässä kohtaa pieni